Jep, eli ohjeet tuohon Docker Desktopin asennukseen ja käyttöönottoon Windows 11 käyttöjärjestelmässä. Asennus on melko lailla samanlainen Windows 10, eli navigoidaan tuonne Install Docker Desktop on Windows-sivulle tuommoiseen osoitteeseen. Googleen hakusanaksi Docker väli Desktop väli Download ajaa saman asian. Sieltä ladataan Docker Desktop for Windows. Ja kun se on ladattu, niin käynnistetään installeri tässä omalla koneella. Vastataan yes. Asennus lähtee käyntiin. VSL 2 on suositeltava toi virtualisointiympäristö tässä. Toinen vaihtoehto on Hyper-V, mutta tuo VSL 2 on ehkä se, mikä toimii. Tai on ainakin helpommin otettavissa käyttöön. Klikataan OK. Asennus etenee. Ja tässä yhteydessä voi tulla eteen semmoinen, että asennusohjelma kysyy, että asennetaanko se VSL 2 koneeseen, ja siihen kannattaa vastata myöntyvästi. Asennusohjeet löytyy myöskin täältä samaiselta sivulta. Ja keskeinen juttu siinä on tuo mahdollinen VSL-päivitys, eli täältä löytyy jostakin kohtaa sopiva komentokin. Jos ei löydy, niin minä sen tuossa ulkomuistista ajan hetken päästä, kun asennus on valmis. Jees, asennus on valmis. Käynnistetään kone uusiksi. Ja tässä kohtaa vielä avataan PowerShell ja ajetaan sellainen komento kuin wsl -update. Eli jos siellä on vanha VSL-versio taustalla, niin tuo Docker Desktop ei suostu välttämättä yhteistyöhön, ja tuo VSL Update on sitten tarpeellinen siinä tilanteessa. Eli varmempi ajaa PowerShellissä nimenomaan tuo VSL Update joka tapauksessa. Hyvä, ja tässä kohtaa Docker Desktopin pitäisi olla käytettävissä.